Lohisranta ja tuolta Vantaan Vihreistä kävin vähän haistelemassa tunnelmia täällä Eteenpäin-projektin ohjausryhmän kokouksessa ja ensitunnelmat vaikuttaa siltä, että toiminta on oikein hyvää ja nuoret on siitä tykänneet. Hieman tuntuu olevan vaikeuksia siinä, että ei saada tarpeeksi resursseja, mutta on semmoinen kenttä, missä työtä varmasti riittää ja on äärimmäisen arvokasta, että Sorasod tällaista hanketta on lähtenyt viemään eteenpäin. Ja paljon onnea vaan tälle projektille. Moikka, olen Artturi Pitkälä EHJä ry:stä sosionomiharjoittelija. Ja tulin tänne ihan mielenkiinnosta kuuntelemaan, että minkälaista työtä tehdään ja ei oikeastaan minkälaisia ennakkokäsityksiä ollut ennen kuin astuin ovesta sisään, mutta nyt tämän palaverin aikana tulee ainakin semmoinen kuva, että tehdään tosi tärkeää työtä maahanmuuttajanuorten parissa täällä Sorasodissa. Niin, jatkakaa samaan malliin. Nuorisopalveluiden edustajana mun mielestä on tärkeää verkottuminen alueella, eli kaikki, jotka työskentelevät lasten ja nuorten parissa, niin täytyisi löytää semmoinen kultainen keskitie, että se toimintaa tuetaan. Jokaisen lapsen ja nuoren turvallinen vapaa-aika, tietysti turvallinen kouluttautuminen ja mahdollinen työhön sijoittautuminen ovat yhtä tärkeitä, mutta vapaa-aika on se, joka luo sen perustan sille nuorelle ja miten hän pystyy olemaan sillä omalla alueellaan, toimimaan muiden nuorten kanssa, niin se on meidän aikuisten tehtävä. Ja nyt sitten seuraava haaste ehkä Sorasodilla ja meillä, jotka työskennellään viran puolesta nuorten ja lasten kanssa, niin on miettiä se, että miten me kohtaamme kaduilla, miten me kohtaamme koulussa, miten me kohtaamme nuorisotaloilla tai sitten järjestöjen omilla toimitiloilla, niin siitä olisi hyvä lähteä eteenpäin. Ja järjestämällä yhteisiä tapaamisia, kuten tämä ohjausryhmä ja keskustelemalla avoimesti toiminnan kehittämisestä, niin se on se ensimmäinen askel eteenpäin. Ja toivon, että tämä askel vie meitä tulevina vuosina sitten kohti enemmän toimivia nuoria ja osallistuvia nuoria. Ja toivon, että esimerkiksi Sorasodin puolelta nuoret innostuvat esimerkiksi nuorisovaltuustoon vaikuttamaan omien asioidensa eteenpäin viemisessä.